Tule! Tuohan mummi! Tuohon jätit tuon muovikasaa! Arpa, tule! Laske vaan! Laske se, Allu! Tuo vaan tänne. Mummi! Allu, tuu. Tule. Ja mennä. Aina ja Allu tuijottaa. Arpa syö. Ei ainakaan ole kylmäksi. Ei oo. Aktiviteetti kasaan, saatan. Tämä on Jemina ja Kaisu. Ja Kaisu olisi paljon pahemmin iskenyt tuossa jo saman tien, jos ne sarvet olisi.
No just. Hienoa. Menepä sinne, mene vaan. Sinne vaan. Aita! Tytöt pois siitä. Jekku ja Koru. Niin, mitä tytöt? Röyh. Mene vaan! Sinne vaan. Hyvä. Joo. Mennään. Se on keppana, Koru. Toi on Kikka. Jartsi. Takana on Hikka. Elviira. Sinistä perseessä varoajalla. Tää on Kisme tullu. Tytöt, tuukki. Mitä Jartsi? Tuppal. Mennään kävel. Aita! Aita! Elä mene! Hyvä!
Pikopi, pikopi, hyvä. Hyvä, hieno tyttö. Tule. Tukko tää, tule. Tyttö, tule. Tule. Tyttö, tule. Tule. Tyttö, tule. Elä Valtra kestää. Se on hyvin koulutettu tähän hommaan. Kerrotaan aita. Tuossa on aita. Thank you.
Aita! Elä mene. Siinä on aita. Viisi metriä liinoa. Nopeat päätökset. Taikka vielä paremmin ilman liinaa. Onneksi on päätökset. Tule tänne vaan. Tässä on se aita. Ja minä sen tiedän. Tää on aita. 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 Mitä? No kas kummaa. Nää on tämmösiä villieläimiä ilmaantunut. Tyttö, tule. No siellä on ne kuovit. No kun ne lenti sinne, ne piiloutu. Tule! Pikapii. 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 Hyvä, tule vaan. Pikapii. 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 Tässä on se aita. Tämä. Tyttö. Tässä on aita. Kyllä minä sen jo tiedän. Tule. Tyttö. Tyttö, tule. Tuossa on aita. Aita. Mitä lutikka? Moi. Terve tyttö. Moi.
Tätä poistettiin eilen syyllä. Siisti. No. Mitä? Onko kiva? Onko kiva?